Moi! Tänään ei terota eikä katsota hiomakiviä, mutta itse asiassa tehdään semmoinen puolivuosikatsaus tähän työpisteeseen, mikä mulle tuli tuossa alkuvuodesta. Nyt ollaan pikkusen myöhässä, eli nythän on jo syyskuun loppupuoli. Mä muistaakseni otin tämän käyttöön helmikuun siinä alussa, ja silloin lupailin tällä videolla, joka jossain tuolla kuvauksessa on, lupasin palata kertomaan, että kuinka tämä on toiminut, ja ylipäätään se ehkä se tärkein asia, joka tässä on niin kuin huollon tarpeessa tai tarkastuksen tarpeessa, on toi hiekanerotuskaivo. Eli tosiaan tämä teroituspiste, niin mä en keksi tästä mitään puutteita. Tämä toimii ihan täydellisesti. No, mähän harjoittelin sillä vanhalla rimpulalla 3 vuotta. Niiden kokemusten pohjalta saatiin sitten tämä. Ja tämä on toiminut ihan täydellisesti. Tärkeintähän tässä koko hommassa oli, että oli mittojen mukaan mulle tehty. Eli jos tähän nyt tulisi 15 senttiä lyhkäisempi kaveri tekee hommia, niin hän saisi ottaa portaat tuohon alle, että pääsisi tähän tai ylipäätänsä ylettyisi terotto. Kaiken avainasiahan tässä on ollut, että on helppo ylläpitää. Ja olen vuosien varrella saanut monta kertaa kysymyksen siitä, että mitä mä teen sille hiontamutulle, mitä tulee. Sehän on mennyt viemäriverkostoon ja sitten ihan kokeellisesti laitettiin tuo hiekanerotuskaivo tonne alle. Ja nyt olisi tarkoitus katsoa, eli taitan nyt olla 7-8 kuukautta käyttöä takana, niin mä oon terottanut oman arvion mukaan nyt se 500-600 veistä tässä. Ja mä väitän, että tuolla hiekanerotuskaivossa ei ole yhtään mitään, että se menee silti sen virtaavan veden mukana viemäriverkostoon, koska se mutuhan on pääsääntöisesti niin hienojakoista. Okei, silloin kun karkeiden niin kuin kivien kanssa työskentelee, niin sehän on yllättävänkin karkeata sen mutun välillä, mikä sitä irtoaa. Eli toki sitä voi löytyä, mutta voin olla kauhean väärässäkin tässä asiassa. Mullehan tuli siihen edelliseen videoon kommentti, että laita magneetteja sinne pytyn pohjalle tai reunoille tai jonnekin, mutta sitä mä en ole tehnyt. Mä ajattelin, että sitä kokeillaan sitten tämän operaation jälkeen, mutta katsotaan, mitä tuolta löytyy. Okei, pieni kurkistus nyt tänne pöydän alle. Täällä mulla on tämä hiekanerotuskaivo. Sinne mulla menee tästä nyt tämmöinen kurttuletko, niin kuin joka lähtee täältä altaasta, mutta täällä on vesilukko. Eli monihan on luullut, että vesilukko menee tästä mutusta tukkoon, mutta eipä ole mennyt, että voin sen sanoa, että se on sitä asiaa erikseen, että jos ne menee ihan normaalit hiukset ja muut ruoantähteet ja rasvat, niin totta kai se sitten vielä se hiekanmutu sitten sitä vahvistaa sitä tukosta. Katsotaan nyt, mitä tämä on syönyt. Eli kyllä mä tällä humusta tunnistan pohjalla. Otetaan tämä osa irti, jossa siellä sisällä oli muistaakseni se. Eli tossa on tavallaan se ylivuoto-osa. Eli se on kerännyt tänne. No nythän mä vaan kaadan täältä nämä vedet pois, niin me nähdään mitä siellä on. Taas nyt saadaanko mä. No niin. Kyllä täältä löytyy. Nyt on vielä vettä jonkin verran, mutta täällä on nyt itse asiassa enemmän kuin mä kuvittelin. Tää on nyt tämmöistä selkeää, isompaa ja pienempää hiekkaa, mutta paljonkohan täällä nyt olisi tätä tämmöistä möhnää. On tässä nyt, sanoisinko, litran verran. No niin, tuli pestyä, eli mä kaadoin tuon maa-aineksen pois ja sitten mä huuhtelin useamman kerran ja vielä vanhalla tiskihäärillä kävin sen läpi. Ja nyt se on niinku puhdas. Mitään hajuhaittojahan tästä ei tullut, eli siinä mielessä tämä on ihan kiva homma. Niin, laittaa tämän paikalle. Toi paikalle ja nostetaan se sitten tonne takaisin. No niin, puhdistus tehty. Täytyy sanoa, että kyllä mä nyt olen tietyllä tavalla hämmästynyt, että vaikka se semmoista ihan hienoa mutua on ja olisin olettanut, että kaikki on mennyt suoraan vesiverkostoon,
Niin hieno homma, että toi pystyi sentään keräämään ton about 1,5 litraa tämmöistä vesistä mössöä. Siellä oli selkeästi myös karkeampaa raetta, joka on tullut niin kuin karkeista kivistä, ja sitten sitä tosi hienoa. No oliko sitä mun mielestä paljon? No kyllä mä sanoin, että jos mä terotan sen 500-700 terää on terottanut, niin olisin olettanut, että olisi ollut enemmänkin tuolla, mutta sitten toisaalta, jos se kääntää näin päin, että kotona terotat sen 20, 30, 40 terää vuodessa, niin tarvitko sä tollasta? No et varmasti tarvii, eli sinne se menee se verkostoon ja se ei haittaa siellä yhtään mitään, ja tärkeintä, sun vesilukko ei siitä mene tukkoon, eli sitä ei tarvitse pelätä. Eli mä oon nyt tyytyväinen, mulla on se. Seuraavan kerran mä katson sen tuossa sitten reippaasti ensi vuoden puolella, että jos mä siihen sen vuoden välin, huoltovälin laitan, niin silloin se on ihan hyvä homma. Tämä oli loppujen lopuksi ihan mitätön pieni urakka, että se ei niinku mua tässä haitannut ollenkaan. Eli pieni huoltotoimenpide lisättävä tänne verstaan työlistaan. No niin, palataan taas seuraavan videon parissa. Kiitos, moi!